onde eu tinha culto? Não, não dá. É ninguém, não, não. Por nós, nós, o resto, né? Mä olen toi pikkupoika ja sit on iso Iita, joka tossa nasun päällä nojailee. Kuudes pikku iso Iita. Kulla nuppu. Oot kaunis. Oot ihana. Oot. Noin. Tuosta noin. Kisaa vähän keskenään. Lattiks tii on leikki? Kippa kivaa. Tässä vasemmalla on tää pikkupoika. Moikka. Eiku hetki, sanoinkohan mä vähän. Katin kontit, se olikin tyttö ja tässä on poika. Sinä oot meidän pikkumies. Pikkumies. Jöpönassu. Siksikö vai eikö meni? Uskallako mennä? Hitti. Ja sä oot treenaamassa siinä vedäksä oikein pitkän lenki. Kuinka pitkän maratoni? Puoli maratoni. Neiti porvoolainen. Piruetti. Piruetti spagaatti. Sitten kun paparazzi vainoo sua.